Tervehdys! Täällähän sitä taas ollaan uuden kansallispelimme presidenttipelin äärellä. Ja nyt alkaakin olla pikkuhiljaa pesät täynnä. Tässähän kävi niin, että kun valitsijayhdistysten kautta liikkeelle lähteneet Pekka Haavisto ja Olli Rehn ilmoittautuivat, niin ei vielä iso pyörä pyörähtänyt, mutta annapas olla, kun Mika Aaltola ilmestyi näyttämölle, niin nyt onkin jo melkein ajolähtö. Tuli vipinää perussuomalaisiin, kokoomukseen ja sosiaalidemokraatteihin, vaikka ei niillä nyt pitäisi ainakaan kannatuskorttien keräämisen puolesta mitään kiirettä olla, koska puolueiden ei kannatuskortteja tarvitse kerätä. Tässä taustalla oleva presidentin linna on muuten sen verran kiinnostava työpaikka, että voitte varautua siihen, että kovana kilpailijana tunnettu Alexander Stubb kyllä kiinnostuu, kun kisa lähtee kunnolla käyntiin ja on aika turha haihatella sillä ajatuksella, että Stubbia tosi asiassa kiinnostaisi enemmänkin EU-komissaarin paikka ja tämä presidentinvaalikisaan osallistuminen olisi jonkinlainen välivaihe. Kyllä Stubb vuoren varmasti tulee käymään kovan kisan. Ja voidaan unohtaa myös haihattelu siitä, että kun nyt on ihmetelty, että miksi ihmeessä SDP nimeää ehdokkaansa, tai miksi Jutta Urpilainen, jota on pyydetty SDP:n ehdokkaaksi tässä viikolla, niin miksi hän antaa vastauksensa vasta, kenties vasta marraskuussa. No, asia ei nyt ole kyllä ihan näin, sen voitte unohtaa. Jutta Urpilainen on SDP:n presidenttiehdokas, mutta sitä ei saa sanoa ääneen, koska voi olla, että komissaarin pesti loppuisi siihen paikkaan ja tietysti Urpilaisen täytyy saada EU-komissiosta jonkun sortin virkavapaa, että pääsee sitten sanomaan ihan virallisestikin kyllä, mutta näin tämä menee. Sitä voi tietysti ihmetellä, että onko ihan kaikilla eduskuntapuolueilla pakko olla oma ehdokas. No ilmeisesti on, vaikka vaikea kuvitella, että mistä esimerkiksi kristillisdemokraatit voisivat saada Mika Aaltolaa paremman ehdokkaan. Ja toisaalta, eikä nyt esimerkiksi RKP voisi tukea Alexander Stubbia, joka on sentään täysin kaksikielinen. Ja lopuksi urheilua. Onneksi on naisten jalkapallo ja naisten jalkapallon MM-lopputurnaus, jossa muuten kiereskellään ja kaatuillaan huomattavasti vähemmän kuin miesten vastaavissa turnajaisissa. Ja nyt sitten sunnuntaina, kun Espanja ja Englanti pelaavat loppuottelussa maailman mestaruudesta, niin saatetaan nähdä semmoinenkin ihme, että naiset hoitavat sen homman, mihin miehet eivät ole melkein 60 vuoteen kyenneet. Eli football's coming home. Jalkapallo palaa kotiin ja Englanti vie maailman mestaruuden. Samaan aikaan miesten puolella aikamoinen liuta huipputason ammattilaisjalkapalloilijoita on siirtynyt Saudi-Arabian liigaan ja se panee kyllä kysymään, että mitä ihmettä ne aikuiset miehet siellä hiekkakentillä pelleilevät.